Tervehdys jälleen hyvät katsojat ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa, itse asiassa ennen kuin mennään sinne, niin joku teistä varmaan siellä miettii, että Santeri, miksi sulla on toi tyhmä pipo päässä? Sä näytät ihan tyhmältä, ei sisällä kuulu pitää pipoa. Te ootte ihan oikeassa, joten kyllä, olen mennyt kaljuksi. Kuunnelkaa sitä. No mutta kuitenkin videon aiheeseen. Tässä videossa mä aion viettää 24 tuntia kaasunaamarissa. Joku siellä varmaan miettii, että Santeri, miksi sä haluaisit kiduttaa itseäsi tuolla lailla? 24 tuntia kaasunaamarissa kuulostaa aivan hirveältä. Ja ootte aivan täysin oikeassa. Mutta 17. on valtakunnallinen varautumispäivä. Valtakunnallisen varautumispäivän perusidea on muistuttaa kansalaisia, että heillä tulisi olla kotivaraa sen verran, että he selviävät 72 tuntia kotitalouksissaan. Mutta mennään siihen myöhemmin. Kello on nyt 18.15. Laitan tämän naamarin naamaani ja se ei tule pois ennen kuin 24 tuntia on kulunut. Joku siellä saattaa ehkä jo miettiäkin päässään, että Santeri, mistä me tietään, että sä et huijaa tätä haastetta? No, uskon syvästi siihen, että ne jäljet, jotka näkyvät mun naamalla silloin 24 tunnin jälkeen, puhuvat täysin omasta puolestaan. Yksi asia, mitä mä en tule tekemään tässä videolla tosin, mä en tule syömään ollenkaan, koska syömiseen menee aikaa ja mä näkisin sen huijauksena. Mä sallin itselleni kuitenkin veden juonnin, koska tietenkin veden juonti on elintärkeää, eikä mä voi mennä 24 tuntia ilman vettä. Joten aloitetaan. Uskokaa tai älkää, mutta näkyvyys tässä on itse asiassa aivan loistava tässä kaasunaamarissa, minkä omistan. Joten ainakaan näkyvyyden puolesta tämä ei ole mikään kauhean iso haaste. Että tässä mä näen aivan hyvin mun kissan. Hei Pepe, näyttääkö iskä pelottavalta? Mitä? Onko isillä kaasunaama? Pelottaako? Häneltä ei kommenttia asiaan liittyen. Siitä on nyt mennyt jokunen tunti, kun mä aloitin tämän. Ja herranjestas, ei voi muuta sanoa kuin, että rankkaa taitaa tulla. Hey, just working hard so I can please you. Kas niin, videon editointi alkakoon. Eipä tässä oikein mitään muutakaan tekemistä oo. Nyt on kulunut mitäs kello mahtaa olla? Nyt on kulunut melkein 2 tuntia siitä, kun mä laitoin tän päähän. Ja herran jestas, mun niska on ihan vitu atomeina. Ai saakeli. Hierojalle todellakin tulee käyttöä tämän 24 tunnin jälkeen, koska ainoastaan tää filtteri painaa ihan hemmetisti. Yes. Mun niska on niin atomeina, että mä päätin nyt ruveta katsomaan leffaa tässä sohvalla, koska silloin mä voin nöötä mun pään sohvaa vasten. Ja tän illan leffavalinnaksi muodostui Narvik. Ja tulee olemaan tosi outoa katsoa Netflixistä leffaa ilman, että mulla on mitään herkkuja tässä. Mutta nyt mä pidän mun lakisääteisen juomatauon, koska mä en voinut arvellakaan, kuin jano tässä tulee. En mä tiedä, onko se riippuvainen siitä, että mulla on kaasunaamari naamassa tai ei. Mutta mulla on ihan järjettömän kova jano. Harmi, että on sellainen Suomen puolustusvoimien tarjoama kaasunaamari, jossa on semmonen juomareikä tossa. Mutta tästä lähtee. Kas niin, ensimmäisen juomatauon paikka ja juomavalinnaksi valikoituu mikäpäs muukaan kuin mehukatti. Tämä ei ole maksettu mainos, mutta Marli voisit kyllä tosiaan sponsoroida mua huomioon ottaen, että kuinka paljon mehukattia mä juon päivittäin. Mä en siis kirjaimellisesti juo mitään muuta. Joululahjaksi tänä vuonna, hyvät katsojat, voitte hommata mulle mehukattia. Tästä lähtee.
Oh, wow. Okei, kiva. Mulla meni vähän mehua tänne maskin sisään, mutta se ei kauheasti eroa tästä hiestä, mikä täällä maskin reunoilla oleilee enää muutenkin. Oli muuten kivasti liimautunut tää maski tähän mun leukaan kiinni. No mutta ei mitään muuta kuin leffa-iltaa kohti. Oj, människor, en dag. Bra. Jag är tillbaka för midnatt då. No huhhuh, mikä sotaleffa. Santerin suosituksen saa kyllä tämä tässä nyt. Narvik 4/5. Ihan ok. Kannattaa käydä kattoon nopea. Täytyy sanoa, että nyt tässä on melkein 5 tuntia mennyt tämän maskipäässä. Ja kyllä se nyt niin vaan on, että jotenkin on hirveä turtunut etenkin täältä reunoista. Tää on hyvin outo fiilis. Mä en tunne enää mun kasvoja. Mutta jälleen kerran editointi kutsuu pariinsa. Jahas, nyt on iltatoimien aika, joten harjataan nämä hampaat tästä ja mennään nukkumaan. Fuck! Okei, aika mennä nukkumaan. Ja nukkumista varten mä aion irrottaa tän filterin tästä, koska mä en halua, että mä nukun näin. Ja että mun ilman saanti lakkaa. Koska tämä reikä tässä on ainoa reitti, mitä mä saan ilmaa. Tietenkin, että sisähengitysilma menee filterin kautta. Sitä varten kaasunaamarit vähän niinku on. Joten aion irrottaa tän ja me nähdään aamulla. Hyvää yötä. Hyvää huomenta. Mulla on aivan järkyttävän huono olo. Tai siis ei silleen huono olo, että oksettais, mutta mä oon kuiva koko korppu. Mun kurkkuun sattuu. Ja mä en nyt vaan haluis mitään muuta kuin ottaa tämän maski irti. Mutta mä nukuin tänään onneksi melko pitkään. Nukkuminen oli melko vaivatonta. Mä nyt nukun muutenkin äärimmäisen hyvin aina. Mutta eiköhän laiteta taas filtteri takas päähän. Ja kello on nyt jotain 3 luokkaa. Joten ei enää kauheasti pitkään tarvii sinnitellä. Ette voi uskoakaan, kun paljon mä haluan raapia mun nenää tällä hetkellä. Mutta mä menen keittiöön, mä juon vettä, mä raavin nenää siinä samalla. Tää oli niin tyhmä idea. Tässä niin. Toinen juomatauko. Kautta nenän raaputustauko tässä samalla. Oh. Wow. Oh. Mä en pauta odottaa, että mä saan tän pois vaan mun naamalta. Enää 2,5 tuntia. Taidan täyttää sen ajan ihan vaan vaikka leffaa katsomalla, koska se oli helppo aikahyppy, kun keskitty vaan siihen leffaan eikä siihen, että mulla on kaasunaamari naamassa. Saadaanpa tehdä niin. Kas niin, kello on jo 18:17, eli pari minuuttia yli. Ja on aika irrottaa tämä saakelin kaasunaapurin mun naamalta. Oh. Wow. Miltä näyttää, että mun naama näyttää tähän kameraan. Oispa mulla peili tässä, millä mä voisin katsella. Kutittaa ainakin ihan hemmetisti tästä kaasunaamarin reunasta, mistä se on mennyt.
Tähän videon loppuun mä aion kertoa vähän lisää tuosta valtakunnallisesta varautumispäivästä, joka on Suomen pelastusalan keskusjärjestön organisoima tapahtuma, joka tapahtuu joka vuosi 7. helmikuuta. Valtakunnallisena varautumispäivänä pyritään muistuttaa kansalaisia, niin kuin minua, kuten teitäkin, siitä, että meidän on kaikkien selvittävä 72 tuntia omillamme. Sitä varten tarvitaan tietenkin paljon asioita, johon mukaan lukien kuuluu vaikka paristot, taskulamppu, radio. Mulla nyt sattuu olemaan radiopuhelin, mutta tällä pystyy myös kuunnella radiolähetyksiä, joten tahdotte ehdottomasti radion, jolla voi kuunnella FM-taajuuksia. Seuraavaksi teippiä. Jeesus-teippi tai oikeasti kutsuttuna ilmastointiteippi toimii varmasti paremmin tähän. Hieman käteistä, elintarvikkeita, jotka ei mene heti pilalle. Mulla on tässä tonnikalaa ja jalostajan hernekeittoa. Ensiaputarvikkeita, lääkkeitä, kaikkea mitä sinä tai perheenjäsenesi tarvitsette selvitäksenne 72 tuntia. Ja sitten tietenkin kissan ruuat tai eläimien ruuat ja eläimien lääkkeet, tarvikkeet, mitä he sattuvat tarvitsemaan. Musta tuntuu, että tämä on yksi asioista, mitkä eläinten omistajilla etenkin tuntuu unohtuvan, ellei sitten ole niin kuin minä ja pidä varmaan kuin vuoden verran eläimen tarvikkeja tuolla kaapissa. 2, jossa on muutenkin liian vähän kaappitilaa. Seuraavaksi virtapankki, jolla voit ladata laitteitasi. Ja tietenkin jauhesammutin tai tilanteesi sopiva palosammutin. Jauhesammutin tuntuu olevan vaan se yleisin ja kaikista yleishyödyllisin. Kaasunaamaria et tarvitse, mutta jos tahdot, niin kukaan ei sinua estä sellaista varustelekalta hakemaan niin kuin minä. Ja listassa on paljon muitakin asioita, mitä minulla ei tässä ole, koska siihen menisi about 5 minuuttia esitellä kaikki listan asiat läpi, mutta te voitte käydä ne katsomassa Suomen pelastusalan keskusjärjestön sivuilta. Tämä video oli tässä. Kiitos kun katsoit ja muista aina tehdä juuri sitä mitä sinä haluat. Nähdään ensi videossa. Ai niin, ja älkää tehkö tätä kotona. Tää 24 tuntia oli mun elämän hirveimmät. Älkää tehkö tätä kotona. En voi suositella yhtään kenellekään.